Tänään Merileijonan kitaan ovat saapuneet Kape, Jape ja Rape. Merileijonat, tässä on miehen muna. Kuinka paljon se saa rakkata seksilelulta? Ei tarpeeksi! Miesten seksilelut on tabu ja se saa meidät hyvin vihaiseksi. Dildojahan löytyy kyllä joka kaapista ja nurkasta ja naulakosta ja niistä voi puhua vaikka mummun kanssa. Mutta kun minulla jää Silicon Rugged Air Pumped Torso Plus Arse ruokapöydälle, niin se onkin nolua. Mitä ihmettä?